Tervetuloa! Terve taas. Niin, niin. Tämmönen random pelailu tähän väliin, että Juu, ei mitään tällä kertaa. tosiaan täällä on niin. Tatsafai ja Jeffre. tämmönen mukava pelin kuin Left 4 Dead 2 parissa. Kyllä. Ja meikäläinen tekee tossa Juu. tämän ja tuolla on näköjään jotakin joku hullut laittanut noita, mutta kampanjaa pelaa kavereiden kanssa. Juu. Ja mä teen tuossa luo uusi kampanja Aula. Mä pistän Kaulavan kauppareissu. Otetaanko? Täällä on kyllä enemmänkin näitä vitun kampanjoita. No se ihan ykköskampanjahan on se Mercy. Ensimmäinen. Jos ottaa tämä, mikä No Mercy oli? Se on se ihan ykköspeli, Ei ykköskampanja. Armo, eli ei Armo. No joo, niin sulla on suomeksi ne. No. Tietenkin pitää olla suomeksi. Mm. Mukava missä on suomeksi, ei tarvi ainakaan kääntelee turhia. Hmm. Sitten on virallinen. Joo. Kaveripeli. Normaali. Annetaan olla normaalilla, mennään sillä kertaa. Ei mennä tällä kertaa sinne mestareihin. Ei tässä riossa mei. Ei osata realismia. Emme mene. Ei olla niin hyviä vielä. Ei olla vielä niin hyviä, ainakaan ite. Ei se oikeastaan kovin vaikeet ole, että jos on vaan mikki. Valitsi hahmo, niinpä. Muuten tuli mieleen, että pitäis varmaan laittaa tuosta perhana. Minun pitäis varmaan laittaa tuo ääni varmaan oikein. Laitan noit ääniasetuksia oikeastaan nyt saman tien vähän pienemmällä. Unohtui, että pitäis ääniasetuksia. Juu, noin on tossa hyvin. Tasokas alku. Noin. Joo. Et mulla on kovin kova lollukkaan, kun mä oon kattonut mikkiä tässä pelissä muutenkin, et niin kertoon. Pelaa kavereiden kanssa. Luo uusi kampanja Aula. Tuosta ykkönen, eli ei armoa. Virallinen, joo, normaali, kaikki on ok. Sitten valitse hahmo, mä otan... Oi, täällä on Bill, Zoe, Louis and voitko Friends. kutsua kohta? Joo, ootas mä otan tosta ite hahmoja ja kutsu kavereita. Täällä on... Tuossa, se onkin oikea tyyppi. Noin. Noin, meikällä on Francis. Mennään Billille. Sinä, minkä näköinen se on toi, niin se on toi toi vanha. Ihan hyvä, kun mä oon ollut kattonut tossa jonkun sarjakuvan version, miten tää tapahtumat alkoi tässä. Niin hyvin, että niin. Tää oli jossain leikkaussalissa tuolla No Mercy-sairaalassa tässä, et yhtäkkiä kaikkialla on vaan jotain zombeja ympärillä hilloja toi lääketokkurassa siellä. Sitten mennään tonne, katsotaan, että oikeudet, kaveripeli hienoa. Sitten aloita peli 5, 4, 3, 2, 1, 0. Joo. Selecting game server. Toivottavasti kukaan kaveri ei tuu tän kesken kaiken. Ei varmaan. Ei. Mutta meillä on 2 mikä bottia. siinä jos tulisikin. No niin. Kunhan ei mikään ärsyttävä kaveri. Niin, kun minä konnostin minun kaverista tiedä, osalla löytyy tämä kyseinen peli. Niin. Näitkö kaverillista täynnä siellä? Ei ole ihan kokonainen kaverillista täynnä näitä pelaajia. Ootko tyhjentänyt sitä aika paljon vai? Voiko sulla? Eikö sulla aika paljon kumminkin Mä en oo muuten tyhjentänyt yhtään sitä sen jälkeen, kun mulla on accountin tehnyt, mutta silti kun mulla on tällä hetkellä ainoastaan ne, jotka mä sillä jotenkuten tunnen. Tai tiedän, että ne ei oo mitään ärsyttäviä. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä niitä niitä... Pystyykö niitä kategorisoimaan, mä en muista. En mä tiedä. Että pystyy pistämään vaan, että silleen vaikka ulkomaalaiset, suomalaiset nesretkuja silleen niin näitä. Yritän pitää sillä lailla, että jotenkuten edes tiedän ne. Niin. Tunnen. Helikopteri. Ei hitto, oli jengi. Juu. Niin, tätä ei ollut muuten, tätä ei ollut käännetty suomeksi, tätä eihän ollut. Tosta. Ei oo vissiin. Jos on kromaattu tai tekstitykset pystyy, mut ihan puhekieltä sitä ei oo. Pitäisikö ottaa tuo niin se on se. Joo. Ehkä, oisko se yhdellä on kuitenkin meikällä on tämä vitun mörksäriasenne. Milloin sä tuut sieltä? Mä tapaan täällä porukkaa. Niin asioita siellä alhaalla. Mitä hittoa niin nopeasti? Eihän siellä mitään puolta vuotta tarvii miettiä aseita. No joo, no ei tarvi kuitenkaan, mutta... Ai. No niin, varo. No niin, täällä tullaan. Täältä tullaan. Perkele. Kun tässä on noita uudempiakin. Noita infectedeja. Niin. Täällä kaikki spittereitä sun muita. Niin, on tullut tähän peliin tämän modin, sen addonin jälkeen. Aina. Niin. Mutta joo, tosiaan, se homma sitä ihan julkaista. Nooko? Pahoittelen tähän tehdään vähän vääriä liikkeitä, mutta nyt mennään alas.
Perkele! Tosiaan puukini oli siellä. Juu. Tuolla yläkerras siis. Mä kerron nytten, varmaan parempi, että nyt kerron, niin tosiaan me ostin tämän ennakkoon pelin silloin, kun se julkaistiin. Niin sain sitten mutsin pyöräytettyä, mutsi sitten osti mulle tämän ilmoittaisin silloin se oli, milloinkaan se muuten oli? Julkaisu 2009. 2009 julkaisu oli, niin sain sitten Ladi 2. Pesäpallomailalla Hunteri kuoliaksi. Jaa. Se on se oikeeti. No, sorkkarautakin on, jos haluaa leikkiä Gordonia. Niin. Gordon Freeman! Mitä helkkari, onko sä sinne asti jo? Ei, täällä on Witchi. Ai sä oot jo sinne asti mennyt? Juu, täällä on keskellä tietä Witchi, siis menikö sä tältä alakerrasta vai menikö sä sitä ulkoa? Otetaan oikeeta reittiä, mitä pitääkin. Et siellä on se joku pieni kolo. Joo, täällä on tämmönen seinässä aukko. Täällä on... No niin, mä tunnen sieltä täältä. No hyvä, Jep, kiva. No. Täällä on Witch ja Smokeri mun kimpussa. Toi Smokeri oli tuon Witchin takana täällä. Ei helvetti, täällä on Chargeri. Mä kuolin. Jaa. Meikäläinen on täällä vähän Kolme Special Infectedia samaan aikaan. Perkele! Tapoitteko se sitä Witchiä vielä? Ei ole tapettu vielä. Ok, no se on ihan lähellä siellä. En mä kyllä halua herättää siihen huomiota. No kun se oli siellä keskellä sitä kujaa. Joo, se on vissiin tapettu. No sit se kuoli varmaan. No joo. Tänne päin. No siellä on tuo Smokeri, joka kattoo mut. Perkele! Jaa, wow! Jake! Tässä on kyllä pikkas enemmän noita infektereja, mitä noita spessuja, mitä tossa aikaisemmin. Niin. Tai tässä perus Left 4 Deadissä. Niin. Siellä ykkösessä. Tämähän on tehostettu versio vissiin siitä. Mukavaa, kun tähän tuli niinku lisää oikeastaan näitä. Ei auttakaa mun tulos. 4 kampanjaa ollut mitään. Jei, mä oon vapaa. Jei, mulla on putkipommi. Hienoa. No niin, siis ulos tästä ja... Mitähän tulee? Rukkaa enemmän vakiita olleen. Haluatko lisää zombeja tänne? No thanks. Oho. Hehehe. Damn it! Jätkä oikeesti! Mitä? Oliko pakko? Mitä oon tehnyt? Oliko ihan pakko? Oli. Kaikki sisään. Enkä. Tule nyt saatas. Enkä. Mennään sitten. Tylsä ihminen. Ei halua zombeja tappaa. No thank you. 66 tappoa. 17 tappoa. Katso, jos nyt tän yhden kampanjan ainakin pääsis läpi. Joo. Miten tuli tossa huomattua, että kun tää on L4D Kagonen tulee niinku, tuli minusta paljon, se on paljon paremmalta kuin se ykkönen. No ok. Pelasin kaverilla joskus ykköstä ja mä en tykännyt. Tuli vaan huono. No ok. No niin! Hello zombie! Hello zombie scumbag! Pampulla vaan kuoliaksi. Noin. Noin. Tää vielä, siellä. Ai tähän. Päätä. Tää okei. Aina mun kimppu. No niin. Tappataan se. Joo niin, tämähän on. Perse. Jospa parantaa itteeni. Okei. Pitäisikö ottaa tätä luuista tuolla? Ai. Mitenkäs tonne ylös pääs? Tosta. Meikä menne jo alaspäin. No juu. Enkä sinne kuolema. Oi, rynnäkkökivääri. Oh yeah. No niin. On tosta mieluummin tämmönen spassi vai mikä olikaan.
Mä otin tämän vähän no CS:n kontrterroristien parasta asetta. Hei, täällä on tankki. Jaa. Terve. Kendaleni. Hello. Aina mun kimppuun se tulee. Tietää, että mä oon suurin uhka. Au. Tappakaa sen. Pois mun niskasta. Noniin. Noin. Täyslaidallinen. Täyslaidallinen. Ja spitteri. Ja täällä. Tompa ja vaeltaa. Ja smoke. Kuinka paljon näitä oikein on täällä noita zombeja? Tai noita spessuja? Onks nää nyt sen Lewis Left kuolee. 4 Speedin? No, sä oot varmaan nähnyt sen Left 4 On nähty Speedin. ne parodiat siitä. Aika Aika paljon. helvetin hienoja. Ensiavuntaa. Joo. Siellä on. No niiks? Desert Eagle. Oi saakeli. Onko meillä muuta? Oi saakeli. Oh yeah. Oh yeah. No niin. Des. Siitä 1, 2, 3. Täällä on witch ilmeisesti. Jossakin. Jep. Noin. Läsää pois käytöstä. Ai. Niin, nyt se oikees meikänkin. Jep. Tossa. Ja smokerikin oli. Niin. Autetaan vähän. Joe. Täällä olisi Skari. Scar. Joo. Se on paska. Op. No, kyllä tämmönenkin jää olta. Ai. Ei onnistunut toi Grobnaus. Ehkä toi yhdellä shotilla päähän. Noin. Meikä menee vaan taakse. Täällä tarvii ainakin taskulampua. Nää. Ammuksia täällä ja Okei. pistoolta. Taas. Ammo here. No niin, vois mennä hälyttämään zombit tänne paikalle. Oh no. Paitsi Nope. tässä oli jostain helttiä. Vittisikö joku parantaa? Hei, toi Lewis muuten kuolee ihan justiinsa. Oi. Okay, let's do it. Vois heittää sinne yhden tommosen liekkikanistin, tää onkaan bensaa. Noin. Tänne heitä hullu. Joo. No tässä. Täällä on. No, pillereitä. Miksi toi Lewis ei paranna itteensä? En tiedä. Onko sulla mahdollisuutta, niin sä oot täällä. Mutta jääks sä tähän vai jäänkö? Mä jään tähän. Mä jään tähän näin, niin saadaan. Joo. Tossa. No niin. Pistä tulemaan niitä sieltä niitä tuleekin. Nyt tulee. Ja niitä tulee sieltä sun takaakin, et vähän niitä sieltä. Joo, hoitakaa tässä Äitä vaikka tonne alas liekkipulloja. Jaa, sinne ne tuleekin ensimmäisenä. Ja mua parannetaan tässä. Tässä. Mä haen vähän noita liekkejä tuolta, jos pääsen. Smokeri. Joo. Noin. Ja spitteri. Noin. Ja vähän liekkiä tonne ja pelaa ampumaan. No joo, no me yritän välttää sitä ampumista, mutta kun... Yritä paremmin. Se oli muuten hieno se julkaisupäivä, kun Oh man, no. No, pesäpallomailaakin. Ja tossa lähtee ja vielä eteenpäin. pesäpallon mailalla. Tules. Ainakaan kaikki on tapettu. Ei niitä kaikki edes tarvitse tappaa, kunhan pääsee sen verran tosta ovesta vaan. Niin, tästä ylhäältä sitten tästä ylös. Taas mitä kaikkea täällä on? Mukava Tää on toi haulikko. tappaa kaikki, kun mukava se tappaa Haulikko, kaikki. pistoolia. Haulikko on tuossa. Das. Noniin. Varoppa. Enkä varo. Jaa. Mun ikkuna. Tough guy.